Jätkät, meidän pitää ryhtyä tosi toimia, ettei samalla tavalla. Joo, ruvetaan. Mitä me teemme ekaksi? No aluksi otetaan luikkumurheeseen. Kiitos, ei minä en käytä alkoholia ollenkaan. No juo tässä pontikkaa. Joo, mutta alkoholia en ole ikkuna suuhuni pistänyt. No maista edes. No sen verran on pientä yskää pitänyt, että jos nyt korkeintaan ihan tilkka, lääkkeeksi vaan. Toppuuta. Makuhan ei siis ole hassu, mutta laimeita on. Laimeita se on. Mikäs hemmetin hoidotus tuolta kuuluu? Ai, jos minä selkään siivet saan ja pylliini pitkän pyrstän ja kohoisin korkeuksiin ylös. Tuntuuhan kuin ruumiini ja sieluni sulaisivat yhteen ilman kanssa. Tiluli! Vai laimeeta? Tämä on niin lystiä. Maa ja taivas lyövät kuperiikkaa. Ja sinä sörssönsä pyörit silmissä niin kuin apinja markkinoilla. Ja kuitenkin tahtoisin sinua höllästi suudella. Ei. Kyllä tämä on nyt kuolema. Ja minä saan saatana kurasin. Nyt tappelisin legionia kanssa. Tiluli! Tiluli! Uno hei. Tietätkö kuka on Aleksis Kivi? En tiedä, ei aavistustakaan. Tiluli! No ainakin teillä on ihan samat jutut. Niin, kukahan lie lainannut ja keneltä? Tiluli! Tiluli!